Ai että. Hamilton mestariksi 5. jakso. Espanjan GP tulla seuraavaksi. Tää on 10 kisan minisarja, missä me yritän Ferrarin kakkoskuskina, Hamiltonin kakkoskuskina saada Hamiltonille sen uran 8. mestaruuden. Tällä hetkellä me ollaan molemmat Hamiltonin kanssa noin 30 pistettä kuskien MM-sarjan kärjestä. Me ollaan tallipisteessä vaan vajaa 20 pistettä McLarenista. Ihan ok lähtenyt kausi käyntiin ja auto kehittyy koko ajan. Mennään katsoa ennen seuraavaa Espanjan GPtä vähän meidän autoa. Meillä on vähän noita pisteitäkin, mitä me voitaisiin käyttää kehittämiseen. Ja täällä on heti development failed. Italian officella ei saada päivityksiä pakettiin. No siltä se näyttää IRL:ssäkin. Ei päivitykset mene läpi. Toivottavasti nyt sitten ennen Kanadan kisaa menee lisää moottoripäivityksiä läpi. Moottori on kuitenkin paras osa meidän autoa. Chassis eli runko ja aerodynamicsit on heikoin osa. Meillä on 930 pistettä, meillä ei ollut tohon varaa. Otetaan joku halvempi. Sitten täällä olisi tämmönen pieni siipi-upgrade. Tässä, halo kehitykseen. Tää päivitys olisi maalissa vasta ton Kanadan jälkeen, eli 2 kisan jälkeen. No, parempi nyt päivittää tässä vaiheessa, kun sit liian myöhään. Ehkä loppukaudesta. Meillähän ei tällä hetkellä ole paras auto, mutta tietyillä radoilla, varsinkin missä on suoranopeutta, niin kuin se Jeddah oli, minkä mä voitin, niin niissä meillä on parhaat chanssit. Monaco oli vaikea, peräpää oli irti koko ajan. Mut nyt, Espanjan viikonloppu. Vuohi Hamilton, God Hamilton. Vähän on piilossa. Onks ujopoika siellä näytön takana? Ei voi Hamilton olla nyt niin, että sun tulokas kuskilla, tallikaverilla on voitto ja sulla ei. Ihan käsittämätöntä. Mä laitan ton vaikeustason nyt 105. Mä oon eri kisoissa kokeillut niin monta eri vaikeustasoa. Aloitettiin 107, mä voitin Jeddah 104. Tää 105 nyt vaikuttaa siltä, että jollain radoilla mä oon vähän nopeampi kuin tietokone, jollain mä oon vähän hitaampi ja jollain tää osuu aika nappiin. Niin mä luulen, että mä nyt vaan pidän sen 105. Mä en jaksa jokaisessa sen jälkeen sitä muuttaa ja mennään tolla. Saa Espanjassa aikaa, joissa aurinkoista, kisasaurinkoista, se on kaikki mitä meidän pitää tietää. Ekas praktisestikin aurinkoista, niin se pitää käyttää sit hyväkseen. Alright, eiköhän mennä sitten seuraavaan, tai eiköhän mennä tohon ensimmäiseen treeniin. They told you about the new parts that have come in from the factory, right? Well, they're all fitted and good to go. I hope they do the trick. Uusia osia autossa, come on. Nyt Feve kyytii tähän laitteeseen. Red Bull on liian nopea tällä hetkellä. Se vaikuttaa tällä hetkellä, että Red Bull on liian, tai niinku nopea auto. Se voi johtua Verstappenistakin, kuka tietää. Varmaan enemmän siitä. Noniin. Espanjan setup mä lataan tosta. Mä teen tän jakson ennen kuin mä oon julkaissut ton Monaco-jakson, että mä en näe teidän kommentteja viime jaksosta, missä mä paljon kanssa kysyin teiltä näistä säädöistä. Mä taas latasin Time Trialista ykkössetapin, maailman ykkösen setapin, mutta esim. Monacossa se maailman ykkösen setappi oli aivan kauhea kisassa, vaikka mä sitä vähän muovasin. Mä luulen, että tää vaikuttaa niin ekstriimiltä, että tää voi olla aika sama kyllä, mut mä nyt menen tähän kisaan samalla taktiikalla, mitä mä menin Monacossa, eli mä aloitan tällä ja sit mä treenien perusteella muovaan tätä vähän fiksummaksi. Niin kuin aina mä vedän nämä kaikki 3 treeniohjelmaa ja treenit mennään tosi nopeasti. Mä en välttämättä näytä teille mitään, ellei nyt jotain ihmeellistä. Tapahdu, mutta mennään nopeasti sinne aika ajoin sitten. Tästä alkaa ensimmäinen kierros treeneissä. Semmonen muutos nyt Espanjaan, että mä kokeilen cockpit-kameraa. Voitte kertoa kommenteissa sitten, että tykkäättekö tästä enemmän vai tykkäättekö tosta laajasta. Mennään nyt tästä enemmän, kummasta tykkäätte enemmän, mutta mä haluan kokeilla nyt cockpittia. Mä oon siis viime vuosin pelannut enemmän cockpitilla. Mä sanoisin, että mä oon varmaan jopa nopeampi cockpitilla. Mutta täällä on tietenkin vähän vaikeampi nähdä noita kisatilanteita. Mutta mä laitoin ton virtuaalisen, mikä toi on, peilin kanssa tohon halon yläpuolelle, niin siitä sit vähän näkee. Ongelma on se, kun pelaa yhdellä näytöllä täällä kuvakulmalla, että sä et näe peilejä. Niin se nyt on se ainoa haitta käytännössä tässä. Mutta mä kokeilen tämän jakson tätä ja kertokaa sitten, kummasta tykkäätte enemmän. Tässä on se hyvä, että tässä saa paljon realistisemman tämmöisen ajokokemuksen. Tää tuntuu oikeasti enemmän, että sä ajaisit autoa. Eikä sillä, että sä leijut siinä auton yläpuolella. Treenit vedetty. Nyt oli vauhinkas vaikeuksia. En tiedä johtuuko kuvakulmasta vai mistä johtui, mutta mä vedin niinku aikaa jo simulaation 3 kertaa. Mä en päässyt sitä läpi. Kaikki muut mä pääsin kyllä läpi. Ja vaikka mä vedin aikaa jo treeniä, niinku treeneissä, mä oon silti sekunnin Verstappenista. Eli nyt vaikuttaa siltä, että Espanjassa tammen päälle ei oo kyyti. Se voi johtua kyllä moottorista kiinni. Mä en tiedä, onko mä näyttänyt tätä sarjan aikana, mutta sullahan on tietty määrä moottorin osia, mitä sä voit käyttää kaudessa. Jos sä käytät enemmän, niin sä saat sit lähtöruuturangaistuksia. Mulla on tää mun Internal Combustion Engine. Tää nyt on kai se pääosamoottori, tai se tärkeä osa, en mä näistä tiedä enempää. Mutta tää on 53 pinnaa kulunut, eli tää huonontaa tosi paljon vauhtia suoralla. Mä voisin laittaa nyt aikaa, johon kaikki uudet
uudet sisään. Mä tiedän, että kautta on puolet jäljellä. Mulla ei sit Energistore. Mulla on vaan, kato, 2/2. Mä oon molempia käyttänyt jo. Ai. Mun pitää varmaan jossain vaiheessa jotain penaltia sit ottaa, mutta en mä tiedä. Jos Espanjassa mä tarviin lisää vauhtia, niin pitää toivoa, että vauhtia löytäisi jostain. Mä pidän kuitenkin tuossa 105 vaikeasta. Ehkä se vauhti tästä tulee. Tai joku ajaa vaan. Mut joo, mä menen aikaa jo suoraan ja katsotaan miten menee. Aika ajo. Mä oon 2 paalua nyt ottanut putkeen, mutta ainakaan treenien perusteella, niin sitä ei oo tulossa Espanjasta. Mut katsotaan nyt. Uusi moottori alla, niin ehkä se lisää meille tarvittavaa kyytiä. Mä voin näyttää tämän setupin. Tää oli taas oikeastaan boksista otettu Time Trial 1 setappi. Oli aivan käsittämättömän yliohjaava, niin kuin aina taitaa olla. Mä laskin etusiipeä siis 10, niin sain vähän kontrolliin tän. Mä en muuten pidin tän samoissa, itse asiassa yllättävän vähän kulu renkaat, tai mun mielestä silleen just sopivasti loppujen lopuksi. Ja muuten tuntui ihan ok ajettavalta. Mun piti rengaspaineet kanssa nostaa melkein tappiin, koska ne kävi muuten ihan liian kuumana. Nää taisi olla minimissä siellä Time Trialissa. Mutta alright. Eiköhän mennä. Niin kuin aina, niin jos katsotte ekaa kertaa, mä vedän tässä sarjassa aina yhden aikaa jo session. Eli mulla on kolme settiä softeja, siinä kerkee just sen 3 kierrosta yleensä aina ajamaan. Katsotaan mihin pystytään. Mun kauden huonoin aika on jo mä olin Japanissa 5. Monessa mä olin Australiassa? En mä edes muista. Mä taisin olla aika hännillä. Mä olin jossain top 10 hujakoilla. Mut joo, ihan hyvin kuitenkin aikaa mennyt tällä kaudella. Niin jatketaan sitä. Tosiaan, mä etin 3. paalua putkeen nyt. Tästä lähtee ensimmäinen kierros, ensimmäinen mutka. Nyt naulataan tää heti. Pankkikierros aina ensimmäisenä, kunhan saadaan semmonen solidi aika, mitä voisit lähteä parantaa. No, pikkasen vähän irti auto, mutta ihan hyvä kierros ollut. Tai tämmönen kliini kierros, en mä tiedä. Niin musta tuntuu, että oli kliiniä tossa saakeli. Tuntuu, että oli kliiniä tossa perheenä treeneessäkin, mut siltä meni huonosti. Mulla on muuten Energistore nollissa, mulla ei oo akkua. No ei ihme, että on vähän vaikeeta. Voiko se olla, tiedätkö, mun Energiastore oli 30 pinnaa kulunut? Voiko se jotenkin vaikuttaa nyt tähän? Että mulla loppuu toi akku sit nopeammin. Mielenkiintoista. Mä 5. meni ensimmäisellä kierroksella ilman isoja virheitä. En mä oikein tiedä siis miten Nyt on ihan eri tilanne kuin Jeddas ja Monacos, missä tuntuu, että oli niinku pysty haastamaan niinku paaluista voitoista. Hamiltonilla on ainakin kyytiä. Katon nyt, mä oon sekunnin kärjestä tolla kierroksella. Mä en ikinä löydä sekuntia tosta ajamalla. 1,5 sekuntia kärjestä. Toi on nyt pakko johtua tosta akusta. Jos mä puolet kierroksesta vedän nolla akulla, niin se nyt on pakko vaikuttaa jotenkin. Nyt on vaikeeta. Olisiko mun pitänyt ottaa vaan se uusi Energistore ja ottaa 5 lähtöruudun rangaista? No, katsotaan mitä tapahtuu. Ehkä mä säädin sitä tossa huonosti sitten kanssa. Laitetaan tankista kanssa vähemmän bensaa ja lähdetään sitten toisella setin softeja uudestaan kokeilemaan. Noniin, tästä lähtee toinen kierros. Nyt mulla on 100% kierrokselle lähettäessä. Nopeasti toi menee alas, 85, 80, joo. Mut joo, ehkä mulla on nyt vähän parempi tilanne kierroksen lähettäessä. Mä taisin käyttää äskeistä vähän liikaa ton lämmittelykierroksen. Noniin, mut fokus, toinen kierros. Naulataan, parannetaan. Ai, no niin, meni leveäksi. Oli ihan ok tohon asti. Tää kierros meni siinä. Mä voisin kyllä vetää vielä samoilla pyörillä, kokeilla uudestaan. Joo, ei enää kulunut paljon yhtään. Otetaan tästä nyt vauhti pois ja lähdetään uudestaan. Tästä lähtee toinen kierros. Yritys 2. Ai, vähän meni syvälle toi eka mutka. Ei ollut kyllä missään nimessä ideaali. Nyt jo 30 perässä. Ekaa kierrosta, ai. Ihan ok meni toi nyt tähän näin 3. Käännetään tarpeeksi jos sisään. Tosta vois ottaa kyllä myöhäisenkin Apexi, mutta toi oli ihan jees. Ainakin on kliini. Mä oon 0,5 sekuntia perässä mun eka aika. Miten toi on mahdollista? Kliini vaan. Vähän irti tässä auto. Ei, nyt ei ollut kyllä parasta tekemistä. Tää menee kaasupohjassa. Just näin. Kurkku auki. Mut tässä kohtaa mun loppuu akku viimeksi batteristosta, koneistosta, että mun pitäis pystyä parantamaan nyt tässä vikalla sektorilla. Ihan jees. Panaa vaan. No niin, ja vikamutka vielä. Tää menee kaasupohjassa. Käännetään aikaisin sisään. No mä vähän paransin.
Vähän paransin, mut ei. 12. On vaikeeta nyt talven päällä. Vielä on onneksi 1 setti softeja. Miten mä nyt saan kyytiä tähän vehkeeseen? Miten mä saan? P12 tällä hetkellä. 12 ei riitä mihinkään. Mä en ole yhtään seurannut Hamiltonia. Mä oon nyt keskittynyt tähän omaan tekemiseen ja omiin ongelmiin, koska vauhti puuttuu nyt. Se voi olla, että Espanja on vaan paljon vaikeampi rata esim. Tietokoneella, mitä oli Monaco ja Jeddah, missä mä kuitenkin samalla vaikeustasolla sain paalun, mutta. Joo, ei nyt mietitä sitä. Nyt mietitään vaan omaa tekemistä. Come on äijä. Kyllä mä pystyn parempaan. Paaluu vaatii sen 1,5 sekunnin parannuksen. Siihen musta ei ehkä oo, mut kyllä mä nyt tosta saan puolet. Mä saan siitä semmonen 780, jos mä oikeesti vedän ideaalikierroksen. Se on mahdollista. Russell hengittää niskaan lämmittelykierroksella. Mennyt helvettiin siitä. Tätä nää botit ei osaa kyllä yhtään niinku ottaa lämmittelykierroksella tilaa suhun tai kierrokselle lähettää. Se toi niin typerää. Tästä viimeinen mutka. Mä näytän vikan kierroksen teille kokonaan. Nyt pitää naulaa. Let's go boys, let's go. Full send. Kato nyt tota Russell. 4 sisään. Nyt meni paljon paremmin. Kliinistää. Sitten kaasupohjaa ajoissa. Näin. Ja pidetään kaasu auki. On kliiniä. Ollaan vihreällä. Loistava. Tää menee 4 sisään. Ja kun menee 5 itse asiassa. Menee 5. Koko mutka rullaa 5. Joo, vauhti pysyy paremmin 5 itse asiassa. Tähän 3. Vähän menee ehkä syvää. No ei itse asiassa mennyt ihan ok. Vähän missattiin Apexi, mutta hyvä on. 30 olen parantamassa. Tää 4 sisään. Pikkasen käännyttiin liian aikaisin. Vähän irti auto. Toi ei ollut ideaali missään nimessä. Tää menee kaasupohjassa. Näin. On nättiä. 60 parannus tulossa. Loistava kierros nyt. 3 sisään. Ja annetaan auton rullaa. Tässä pitää pysyä vauhti. Ei saa vauhtista toppa. 4. Vähän voidaan mennä syvälle tähän ja tulla kaasupohjaan tältä ulkolinjaa. Ihan ok. Ehkä vähän huono linja valitsin tohon kaasupohjaan vaan. Tää menee kaasupohjassa. Aikainen kääntö. Noin. Ja overtake. Mene! 40 paransi. P12 lukee ratissa, mut joo. En tiedä. Jos mä vertaan mun Jeddan aikojakierrokseen ja Monacon aikojakierrokseen, niin aika samaa toi oli. Mutta jotenkin vaan. En tiedä missä on vika. 0,5 sekuntia jäin Hamiltonista. Sekunnin paalusta. Pari vähän huonoa linjaa. Kyllä mä olisin tonne lähemmäs Hamiltonia päässyt, mutta... Ai. Pettymys tuli. Tää taisi olla kauden huonoin aikaa jo. Mä en muista monessa mä olin Australiassa, mutta se oli about tätä samaa. Nyt tarvitaan ihmeitä kisaan kyllä. Mutta jokainen piste on tärkeä. Hamiltonkin vähän kärkikamppailusta ulkona. Ehkä ei oo Ferrari-rata nyt tää vaan. Vielä ennen kisaa mä teen yhden jutun, joka on se, että mä vaihan vaikeustason nyt 104 kisaan. Mä sanoin, että mä en vaiha tätä vaikeustasoa enää, mut pakkohan mun on. Näillä tietokoneilla on ihan liikaa eroja ratakohtaisesti oikeastaan vaikeustasossa. Voidaan tehdä vaikka semmonen diili, että mä vedän joka kisas aika ajon 105, koska se osuu niinku suhtkot aina oikeeseen. Ja sit sen perusteella, miltä mun vauhti näyttää aika-ajoissa, mä joko nostan sitä 106 kisaan, tai sit lasken 104, tai pidän siinä 105. Mutta esimerkiksi nyt Espanjassa mä en saa sekuntia kärkeen mistään revittyä, ja parempi vertailu on tallikaveri Hamilton se 560. Ehkä täydellisellä kierroksella, mutta ei. Barcelona e Catalonia, come on! Okay mate, try your best. With a bit of luck, we might just get that points finish. Luck. No joo, tuuria tarvitaan, ja me tarvitaan vauhtia. Come on. Eli pit strategy. Nää haluu one-stopin, medium hardi. Se kuulostaa hyvältä. Mä en halua aloittaa hardeilla, koska jos tulee joku accidentti, joku siipiosuma, niin sit mun on tosi nihkeä, jos mulla on hardit alla alkuun. Ja niitä tulee tähän alkuun helpommin. Niin mä aloitan mediumeilla, tehdään niin. Ja kuiva keli koko aika, eli me tarvitaan vaan vauhtia. Sitä me tarvitaan. Norris on kymppiruutu. Norriskin veti aika vihkoa aikaa jo. Ja Antonelli mun takana. Eli tässä on pari ihan ok kuskia, kenenkä lähellä me ollaan. Toi on toi yksi aikaa jo sessio, niin siellä voi yllätyksiä voi tapahtua. Vaikeustasosta vielä nopeasti, niin se on selkeä, että se 107 on liian korkea. Australia ja Monacon kisassa mulla on ollut 107. Se on vähän liian hikinen ollut. Sitten Conditions look stable at the moment. No rain. 104 alle mä en halua mennä, koska esimerkiksi Jeddas mä voitin 104. Niin kuin mä sanoin, just radasta riippuen 104 ja 106, se osuu tosi hyvin tähän mun taitotasoon. Olisi kyllä hauska formulassa, siis jos mä pelaisin full time, vaikka päivittäin, ja oikeesti niinku hinkkaisin opettelisin noin setupit, niin.
Kyllä siinä paljon vauhtia niin löytäisi. Varmaan jollain 110 tai totta kai pystyisi pelaamaan. En mä nyt siitä niin kaukana ole, mutta. Tälleen just pari kertaa kun pelaa viikossa, niin toi on aika hyvä toi 105. Mulla on siis pitkä historia formuloista. Mä oon 2011 asti pelannut näitä ratilla. 15 mä opettelin ajaa ilman apuja. Mutta alright. Ai 0,1 senttiä meni pitkäksi. Starting position reset. Tosta pitäisi saada penalti mun mielestä. Mut okei, nyt fokus vaan. Come on, hyvä startti tähän. Me tarvitaan hyvä lähtö. Monakos oli huono lähtö. Ei saa sutiin nyt. Aika hyvä päästiin hyvin tähän. Päästiin hyvin Norriksen iholle. Oli loistava. Mut missä on tilaa? Tää on vaikeampi nyt tällä kuvakulmalla. Nyt mä oon vähän niinku... mä oon vähän tässä Norris puskee sisälle. Mä oon vähän sandwichissa. Mut aika hyvin mä pääsin tosta keskeltä. Ohitin ainakin yhden auto. Norris. Pikku osuma siihen. Ei tuu siipeen tämänkin. Koitetaan seuraa Norrista. Pääsisikö mä syöksyä tähän näin? No mä vähän aattelin, mutta vähän riskit vaikutti. Hamilton on 6. Hamilton on ongelmissa. Ihan kliini startti. Mun olisi kyllä varmaan... En tiedä, Norris petti hyvin sen sisäpuolelle. Se halusi ottaa sen sisälinja. Jos mä olisin päässyt sen Norriksen sisäpuolelle, niin mä olisin kyllä saanut senkin, mutta... Mä olin vähän sandwichissa. Ehkä pitää kiittää onnea, ettei käynyt huonommin sen startissa. Nyt vaan. Pysytään pakan mukana. Vaikka mä laskin tohon 104, niin aikajan perusteella, niin mulla voi olla vähän ehkä vaikeeta tässä. Linja vaan. Pitäis munkin ajaminen nyt parantua, mitä enemmän täällä ajaa. Ja auton peräpää. Vitsi. Mä tarvin kyllä stabiilin setupin tuolta perästä. Mä en tykkää, että peräpää luisuu liikaa. Pitää olla semmonen vankka. Miten tuolla Hatcharilla on noin paljon kyytiä, kattokaa. Ehkä just sen takia nämä time trial setupit ei oo mulle kyllä parhaat. Näissä ei oo vankkaa peräpäätä. Nää on niin super yliohjaavia. Vaikka näitä yrittääkin säätää vähän enemmän aliohjaavaksi. Aika rauhallinen startti ollut. Ei oo oikein kärjeskään mitään ihmeellisempiä tapahtunut. Norris vieläkin tossa edessä. Erot on pysynyt samassa. Puoli sekuntia eteen ja puoli sekuntia taakse. Jos mä pysyn tän letkan mukana, niin kuin tällä hetkellä vaikuttaa, että mä pystyn pysymään. Ja sitten täällä on edessä autoja pysähtyy 2 kertaa, mä pysähdyn kerran. Niin tässä voi olla ihan hyvä chanssi päästä ainakin sinne top 5 noin hujakoille. Mut katsotaan nyt mitä tietokoneet tekee. Mitä muut tekee. What's Hamilton's strategy? Okay, Antonelli behind. Ei kysy kyllä tota. 1 minute 16.9. Okay, they're on old softs. Okay, we think they've got 2 stops remaining. Okei, no toi oli itse asiassa hyvää info. Inssi sanoi, että Antonellilla on 2 stoppia jäljellä. Niin, okei. Mitäs mä kysyn? Driver in front. Lando ahead. Less than a second separates you. They're on old mediums. And the time last lap, 1:16.6. Their tyres are 3 laps old. We think they've got 1 more stop. Okei, Lando vetää 1 stopi. Niin, joo, totta kai. Antonellilla on softit alla. Itse asiassa nyt mä vasta huomasin ton. No niin, sen takia se vetää 2 stoppia. Mä käyn nopeasti kattoo täältä. Fernandolla on 2 siellä softit, Carloksella on softit, Russell, Ocon, Gasly softit. Ne kaikki pysähtyy 2 kertaa. Varmaan medium runnerit pysähtyy kerran. Okei, me ollaan hyvissä tässä. Toikin olisi kiva, kun Inssiltä voisi vaan kysyä, että kello on softit ja kello mediumit. Sillä että se sanoisi niinku koko fieldi, että mulla ei tarvitse manuaalisesti mennä kattoo tuolta noin. Paljon kehitettävää formulapeleissä. Hauskoilaa on. Noniin, nyt tuli muuten aika hyvällä ulostuvalla. Mä en overtakeakaan käyttänyt, mulla on 80 pinnaa. Mä säästelen sitä tässä. Tää vauhti on ihan ok, en mä niinku koe, että mulla on tästä mitään tarvii puskea mitenkään väkisin eteenpäin. Norris on kuitenkin sen verran nopea, että en mä usko, että mä siitä mitenkään pääsisin erityisen hyvin. Niinku ohi. Nyt on täällä, kato, Hamilton on junas, siellä on Williams juna kärjessä. Ja Williamsin jälkeen on iso gappi. Okei, Williams on nyt se, joka tässä hidastaa. Oiko Sainz jopa siellä? Muistaakseni. Just mä sen katoin. Sainzin softit sulaa saman tien ja täällä nyt rupee tulee Sainz-juna. Tuut tuut! Sainz train. Tuut tuut! Mut hyvää tekemistä. On silleen paljon varmempaa tekemistä, jos vertaa vaikka siihen Monacoon, missä oli koko aika. Oltiin Kalle Rovanperänä sladissa noissa mutkissa, niin silleen tuntuu ihan stabiililta. Ja tässä me pystytään hyökkää kohta.
Meillä on 90% overtakea. Pääskö nyt? Mä voisin käyttää periaatteessa overtakea. Mulla on 80 pinnaa. Mutta ei kyllä. Kato, Norriksella on parempi setappi suorilla. Se on nopeampi. Mulla on enemmän tämmönen mutkasetappi selkeästi. Tulee ehkä olemaan vaikea ohittaa autoja tänään. 6 kerrosta ajattu. Miltä noin renkaat nyt näyttää? 25 pinnaa takaa ja... Okei, vasemmalta. Joo. Issi haluat mä menen Norriksen ohi. Mun vasen puoli renkaasta kuluu paljon enemmän kuin oikea. Interesting. Ehkä se johtuu tästä radasta jotenkin. Tai sit mä saarin rengaspaineet jotenkin vähän huonosti, en tiedä. Mutta ihan hyvältä tuntuu auto vielä. Ei oo mitään probleemaa. Pitäisikö ne hyökkää? Pitäisikö hyökkää ton sisällä? Ei kehannu. Mä vähän ajattelen, että pitäisikö tonne mennä. Ehkä siinä olisi vähän voinut enemmän ottaa riskiä. Mä olin aika lähellä, mutta siinä olisi voinut käydä huonosti. Pitää pelaa safea. Toi on tommonen paikka, missä mulla nopeasti lähtee toi. Ehkä mä vaan liian aikaisin kaasun tossa. Toi oli 3. kerta, kun mulla lähtee perä tossa. Nyt mennään muuten levelle. Voi. Paha ajovirhe nyt. Norris menee heti yli sekunnin päähän. Jep. Ai saakeli, nyt pitää saada toi DRS kiinni. Siellä mennäänkö 3 rinna? Mitä helvettiä? Just kun mä putosin tästä taistelusta. Mitä tuolla tapahtuu? Gasly putos. Nyt pitää iskeä tähän. Nyt overtake. Nyt mä menen sisälle. Ei ollut tilaa siellä. Toi on huono paikka kyllä ohittaa. Vitsi, kun just mä tein ajovirheen, mä olisin hyvin päässyt noihin mähinöihin mukaan. Saanut ehkä jonkun sijan poimittua. Ei se mitään, kyllä mä saan tästä. Mutta on vaikea ohittaa, mulla on aika vähän suoralla vauhtia ja sitten edessä olevilla autoilla on DRS toisiinsa. Onko DRS-juna? Nyt overtake, nyt mä hyökkään sen sisälle. Nyt pitää ruveta tapahtua pelimuoveja. Vähän... Oi, kliinisti. Olisiko mun pitänyt aikaisemmin yrittää jotain tommosta? Aika helpostihan mä tosta pääsin. Mut, piste siellä. Norris seuraava. Okon. Kattokaa, kun se Okon sladittaa siellä. Sillä on samas mutkas ongelmia, missä mulla on ollut. Tää on vaikea mutka, tää on välillä kaasupohjas ja... Ehkä se riippuu vähän linjasta. Aikaa jostain kaasupohjas kisassa ei välttämättä ole. Norris ja Okon. Rintarinnan. Gasly tulee DRS. Norris menee Beermanista ohi. Mä jarrutan liian myöhään. Pysytään 10 siellä. Okei, Okon on hidas. Niin, silloin softit. Meidän pitää Okonista päästä nopeasti. Norris ei saa päästä karkuun. Norris on toisena MM-sarjassa. Se on tärkeä voittaa Norris tässä kisassa. Tai 10 kisan sarja vaan. Jokainen piste on tärkeä. Kyllä te tiedät. Mä luulen, että Norris tulee pääsee aika korkealle tässä kisassa. Me ei saada nyt päästä sitä karkuun. Nyt voitais iskeä Okonille ja DRS. Hyvin mentiin toi. Nyt käytetään meidän overtakea. 46%. DRS auki, just näin. Okon suoja. Mennään sisältä. Otetaan hienosti sieltä. Ja jää. Ei tarvi edes koveraa mistään. Hienosti. Noniin. Norris 1,5 sekuntia. Mut siinä ei oo ketään edes nyt. Nyt nähdään meidän vauhti verrattu Norrikseen sit oikeesti. Vitsi. Mut mä en oo tarpeeksi tasainen kuski. Mulla tulee liikaa näitä, tiiäksä, jotain tommosia perämenetyksiä tai näin. Se pilaa mun flown ihan täysin. Missäkään Hamilton menee? Teammate status. Right, the gap to the teammate ahead of us. 6.6 seconds. They're on 6 old sekkaa edessä. mediums. They're currently Okei. fifth. And Se on the vähän time nopeampi. last lap, 1:17.3. Tottakai tossa oli vähän actioniakin. Norriksen 2,3 sekuntia. Se saa vähän eroa nyt koko aika. Pitää vähän yrittää pysyä. Sainz on 6. softeilla, se on pakko pysähtyä kohta. Okay, so gap to the car ahead, 2.4 seconds. Alonso varikolle, okei. Eli Fernando kakkos sieltä. Se on 2 toppia. Oh, sorry. I didn't want to speak to you. Right, so far, our best lap, 1 minute, 16.6. En mä kyllä kysynyt, mutta ok. Ois kiva, kun mä kysyn best lappia, että se kertois niinku kisan parhaan. What's the fastest lap of the race? Right, so our fastest lap currently, en mä omaa kysy. 1:16.6. Fastest lap overall. Onhan se tuolla. Okay, so the current fastest lap, 1 minute, 15.4. 15. Mä oon sekunnin nopeammasta kierroksesta. Mulla on aika sama vauhti, mitä oli aikaa, jossa Norris se on nyt saanut tässä parissa kierroksesta sekunnin ero. Tai 2,7 sekunnin ero muuhun. Saanut kasvatettua siitä. Alonso on mediumia 13 sekunnin päästä.
Fernandon kanssa tulee olemaan kova taistelu. Se tulee 2 stopilla tän kisa. Mä tuun vetää 1. Saako se sit uusilla pyörillä ton 12 sekuntia kiinni? Kyllä me tullaan kohtaa Fernando jossain vaiheessa tätä kisaa. Se on selkeä. The car behind's just boxed for mediums. Car behind on the medium tire now. We're approaching the pit window now and you're going to be on hards next time. Mitäs renkaat näyttää? 54% vasemmalta ja oikealta. Joo, mä oon laittanut rengaspaineet jotenkin väärin. Okei, eli oikealla vasemmalla olisi pitänyt olla vähemmän lämpötila. Mä luulen, että siitä johtuu, että mun renkaat sulaa noin paljon. Totta kai se johtuu radastakin. Mun renkaat taitaa käydä vähän liian kuuman tuolla vasemmalla puolella. Change tire pressure when I come in. Gap to your teammate ahead. Ei taida olla mahdollista insin kautta tommosen. Piti kokeilla. Time last lap 1:17.5. Need lower tire pressures on the left side of the car. Aloin soi 10 sekunnin päässä. Norris 4 sekuntia, kyllä se saa eroa koko ajan. Okay, the pit window's open, so let's box this lap. Box this lap. Noniin, box this lap. Joo, ne haluaa, että mä tuun sisään. Mä kyllä, pakko varmaan tulla. Liikaa kuluu noin vasemmat. Ei kyllä montaa kierrosta Fernandon jälkeen, mut mä oon vetänyt 15 mediumeilla. Siinä olisi 18 jäljellä about noilla hardeilla. Joo, se on hyvä. Se on hyvä. Tässä tehdään kyllä ihan omaa juttua tällä hetkellä. Edessä Norriksen 5,5 sekuntia, sama Fernando takana. Don't forget, box this lap. Joo, box this lap. In. Mitäs täällä tultiin tänne varikolle? Tää on aina jännittävää. Ui, tossa toi seinän lähellä. Sitten Optimal, loistava. Okay, go! That was a fantastic stop. Faster than we were expecting. Vähän tylsäkin se on ollut tähän asti. Ei oo niinku liikaa actionia ollut. Ui, vitsi mun pit-limittaro. See these tires through to the end. Ja Hatchar, tuleeko Hatchar ohi? Hatchar oli mun takana. Ai, mut silloin softit. Ei hätä, mä tuun hardella tähän näin. Suoraan Beermanin eteen. Okei, mut Hatchar pysähtyy vielä kerran. Se ei oo meidän kisa. Siihen eteen olis kyllä voinut päästä. Perhana. Tuossa vedettiin ennen boksiin muutamia kierroksia. Vähän niinku silleen, että edes ei ollut ketään ja takana ei ollut ketään. Mä luulen, että tällä hetkellä vaikuttaa, että me tullaan, jos ei tule mitään turva-autoja, me tullaan taistelemaan tässä kisassa niin kuin noin siitä vitostilasta. Musta tuntuu, että se nyt on aika realistinen. Hamilton heti mun perään varikolla. Alright, että sillä on sama taku. Varmaan Hardille ja One Stop ja Luikselle. Luis taistelee podiumista ehdottomasti. Me taistellaan sit siinä. Siinä on Norris tulee olemaan välissä. Mun ja Luiksen välissä ja sit siinä tulee se Alonso tulee olemaan mielenkiintoinen. Voitetaanko me Fernando vai onko se 2 toppia liian nopeeta? Mun ero Fernando oli noin 5 sekuntia silloin kun mä tulin sisään. Se voi olla, että se on liian nopea. Beerman. Vitsi toi tulee nopea. Kattokaa nyt mikä suora vauhti on. Pakko suojaa sisältä. Keltainen lippu. Turva-auto. Tuleeko? Ei. Turva-auto olisi kyllä huono nyt mulle tähän kohtaan. En mä toivo turva-auto, just kun mä tulin sisään. Teammate status. Kysytään mihin se luistuu. Gap to your teammate ahead. 7.1 seconds. Okay, they're on fresh hards. They're in 9th place. 9th place, okei. Se Beerman out of the session. Mitä? Sehän oli just mun takana. Mitä tapahtui? Osuiks mä siihen? En mä ainakaan tuntenut kontaktia. Toi pitää katsoa muuten kisan replaystä jälkikäteen. Mitä tossa tapahtui? Haisko siellä vaan auto? Siis meillä ei varmasti kyllä ollut kontaktia. En mä ainakaan niinku... Jos oli, niin en ite huomannut. Sehän on... Voin mä olla kyllä semmonen oma elämänsä Maldonado, joka ei huomaa, että vetää muita tonne radan ulkopuolelle. Et hudos. Hatcherilla on kyllä aika hyvä kyyti noilla softeilla. Meillä on hardit, sillä on softit. Se rupee kyllä kohta noi softit rupee sulaa alle ja sit meidän pitäis päästä ton Hatcherin ohi. Mut tosiaan se pysähtyy vielä, että me ei käytännössä ajeta samaa kisaa edes tällä hetkellä. Yellow flag. Siinä oli Beermanin auto. Näittekö oikealla puolella rataa? Okei, eli se ei tullut sit meidän osumasta. Sillä vaan hajosi auto. Niin se on oltava. Tai mistä meidän osumasta, kun ei meillä ollut mitään osumaa. Mut se Verstappen. Vitsi, jos se Verstappen voittaa taas. Ei se voi voittaa 4 kesää 5 tässä karjärissa. Se rupee karkaan liikaa. Niin vähän kisoi kuitenkin tässä sarjassa, että Verstappenille pitää kyllä, sille pitää löytää pysäyttäjä. Nyt kun päästään Hatcherista ohi, oli hyvä kyyti. En edes käytä overtakea, mä menen vaan ilman. Siipi riittää tähän ohitukseen. Full race update.
Okay, we're set in P12 now. Okay, so gap to the leader, 25.6 seconds. Gasly's ahead of you. Okay, gap to the car in front, 3.9 seconds. They're on old mediums. Okay, Hadja behind. Okay, they're on old softs. Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound. And that's 14 laps to go. Pitää käydä ihan ite kattoo. Joo, kyllä se on. Max Verstappen medium hardi one stoppi. Mä lasken nyt nopeasti monessa mennessä ollaan. Eli 1, 2, 3, 4. Tässä on 5 autoa edes, jotka menee loppuun asti kanssa. Mä oon 6. auto, joka menee one stopilla. Kaikki mut pysähtyy kerran. Alright. Eli joo, 6 vaikuttaa tällä hetkellä sit maksimilta ilman mitään accidenttejä. Ja sitten tietenkin takaa tulee ne 2 stopia ja kovaa, että se tulee olemaan niinku 6-10. Niistä sijoista me tullaan taistelemaan. Täytyy rehellisesti myöntää, että ei ole vaan ollut Espanjan lisää niinku enempää annettavaa. Pitää myöntää. Okay, here's the gap that we're trailing the car ahead by. 3.0 seconds. Ocon ja Gasly edestä sisään. Okei. Noniin. Nyt rupee jengi tekemään niitä toisia stoppeja. Me tullaan sit näkemään, missä me täsmälleen ollaan. Hamiltonin 6 sekuntia edessä. Et se ei nyt oo viime aikoina kyllä ollut yhtään nopeampi kuin minä. Tulisiko meillä Hamiltoninkaan vielä jotain tässä näin? Nyt on alle 6. Se jää tosta Norriksestakin. Norriksella oli kyllä älytön kyyti. Bortoleet on 5 sekkaa takana. Se taisi just pysähtyä. Ja sit se pysähtyy vielä. Okay, mate. Lap times are a little erratic at the moment. We need consistency, so let's try and stabilize them. Inse ei tyytyväinen. Liikaa vaihtelukierrosajoista. Tätä mä just sanoin. Ei löydy tasaisuutta multa. Pitäis olla tasaisempi kuski. Mun ongelmahan tulee varmaan oikeesti siinä niinku kuskina. Et mulla ei oo jarrutuspisteitä. Mä vedän ilman linjaa, mutta mulla ei oo jarrutuspisteitä. Mä menen aivan fiiliksellä joka mutkaan niinku ilman jarrut. Sitä niinku jengi on, kun mä katsoin jotain tutorialeja tai mitä ikinä noi kärkikuskit sanoo. Et esim tossa niinku, niillä on joku tietty jarrutuspiste, milloin ne ajaa jarrut. Ne ei mulla mitään semmosia. Mä vaan niinku, mä vaan vedän. Mä vaan ajan. Kimi Räikkönen sanoi joskus haastattelussa, että silläkään ei oo jarrutuspisteitä. Fiiliksellä perstuntumalla tulee se paras. Mut mä en tiedä, onko formulassa enää ainakaan nykyaikana, niin, tai onko ikinä ollut se nopein tapa. Et onhan se, jos sä tiedät täsmälleen vaikka, että 120 jarrutus, joku tietyn merkin kohdalla pitää jarruttaa ja se on täydellinen. Alonso! Ja tullaan ohi! Nätisti! Okei. Fernando on ollut nopea. Mä oon 6 tällä hetkellä. 6 sekuntia Hamiltoniin. Toi on muuten jännä nähdä, miten toi ero nyt muuttuu, mutta Fernando Alonso. Hei, mut nyt mun pitää pelata teammate-gamea. Alonso on saatu Hamiltonikin nopeasti kiinni. Ollaan nyt rehellisiä. Kyllä Fernando tulee nyt uusilla kumeilla, niin nyt menee leveäksi. Mediumeilla vielä. Se tulee olemaan mun edellä tässä kisassa puoliväkisin. Mut meidän pitää tehdä se vaikeaksi. Ei saa päästä Fernando ihan tos kiinni. Aivan kiinni mussa. Aivan kiinni Fernando. Pitää pelaa aikaa nyt, niin Hamiltonilla on helpompaa hengittää tossa. Hamilton tarvii vähintään sen vitossia, että ne MM-toiveet niinku jollain tavalla pysyy hengissä, eikö niin? Pikkuhiljaa rupeaa kyllä tulee niitä, tarvitaan niitä voittoja. Saa liikaa hyviä tuloksia tuon Max Verstappen. Ehkä meidän autokaan nyt ei kehity tarvittavalla tavalla. Liian huono Fefe, liian hidas Fefe. Vitsi toi Fernando on lähellä. Ja 20 pinnaa overtake. Fernando ei tuu onneksi imussa. Nyt se kääntyy tähän imuun. Ei että kun tulee nopeasti. Suojataan sisältä. Ei oo pääsemässä. Just näin, parkkeerataan Apexi. Nyt totta kai Hamilton saa puhua etuun, koska mä oon se wingman nyt. Vale Bottas, baby. Uusi suomalainen kakkoskuski. Koira. Joka kierros, joka mutka, kuinka pitkä Alonso pysyy takana, niin se on parempi, että se ei saa tuota Hamiltonia tuolta noin. Come on. Nyt se Norris päässyt Tsunodankin ohi. Norris liitää täällä radalla. Jos mä olisin pystynyt seuraamaan Norrista, niin tuolla mä voisin olla tällä hetkellä. 3. taistelee podiumista, mutta ei ollut kyyti. Minkäs tee? Noniin, sit taas pää suoralle. Puoli sekkaa Alonso. Pitää käyttää overtakea. Mulla on 15 pinnaa enää. Ai että. Pitää pakko käyttää lisää. 7 pinnaa. Mä otan sisältä. Ei pääse nyt. Myöhäinen jarrutus. Nätisti ajetaan Fernando ulos. Just näin. Ammattimiehen elkeä. 8 kierrosta kisaa jäljellä. Pystyisikö mä pitää Fernandon koko kisan mun takana? Se renkaat kuitenkin huononee koko aika. Mitä enemmän mä saan sen mediumit kulumaan, sitä tasaisemmat voimasuhteet on. Mulla on kuitenkin hardit alla, nää kuluu vähemmän kuin noin mediumit.
Fernandon perään muuten syntyy jono. Siellä on Sainz. Sainz ja Russell taitaa molemmat olla siinä. Mun on pakko yrittää pitää tää Fernando. Jos mä putoon tuon Fernandon taakse, niin sit se on lisää nälkäisiä herroja tulossa. Ui, nyt joutui jarruttamaan sen ulos. Ei saakeli. Ei saakeli. Overtake. Sisältä. Pitää pelaa riskillä vähän. Pikkasen myöhemmin jarrut. Ja kyllä mä pystyn vaan nyt pelaamaan Fernando sinne ulos joka kerta. Ei oo mitään asiaa Fernandolla nyt. Easy vaan. Vasta ammenpää. Welcome on board. Jos mä saan siis akkuja kerättyä tässä ekat sektorit, ja sit mä isken päälle akut täysille tohon viimeiseen sektoriin. Niin Siis tää jos mä saan... Ui vitsi, mitä se Fernando... Nyt tää kohta on mielenkiintoinen. Ei oo tästä tullut ennen. Ei oo tulos. Ajetaan se ulos, just näin. Se on mun Apex. Mut jos mä vaan saan akkuja kerättyä tän loppuosan radaa, ja sit mä isken tohon pääsuoralle. Ja hyvä ulostulo tarvii vikamutka. Overtake on vähän päällä. Mahdollisimman hyvä. Melkein kaasu pikku nosto tarvii, että pysyy. Noniin, jes. Tää oli aika hyvä. Mulla on hyviä overtakeja nyt. 30 pinnaa. Ei tuu Fernando. Ei tuu. Sisältä vaan. Ei Fernando pääse mihinkään. Fernando ei pääse musta ohi, äijät. Ei pääse. Sitten tässä toi ERS:n kerääminen tai kuluttaminen nollille. Säästetään akku. Mä oon muuten käyttänyt tätä ihan liian vähän. Mä ikinä laita nollille akku. Se pitäisi just tämmöisissä tilanteissa, missä tarvit pääsuorallista, niin laittaa nolliin näistä mutkissa. Koska näissä ei tuu kukaan ohi. Sitten taas tarvitaan hyvä viimeinen mutka. Ja tää oli just sitä. Tää oli loistava. Mä saan aina Fernandoon sen jonkun puolen sekunnin kaulan tässä näin. Vähän mennään edes takas. Sisäpuoli, niin kuin aina. Sisältä peitetään. Fernando yrittää vähän tulla sinne ulos, mutta kun se loppuu tila joka kerta siellä. Hei! Fernando! Mitä tekee Fernando Alonso? Herranjestas! Ei voi olla totta. Fernando sisältä. Mä menen vähän mä menen leveäksi tuolta. Mut leveä linja, et sä voi puskea siihen! Ei voi olla totta, Fernando Alonso. Siis miten näin kokenut kettu voi tehdä tommosen virheen? Katsotaan Fernandon kuvakulmasta. Ensinnäkin... Okei, mä menee leveälle. Linja leveäksi, mut et sä voi En mä nyt tosta kuitenkaan mihinkään häviä. En mä nyt tonne Laran ulkopuolella voi mennä, niin siis aivan käsittämätön pusku tänne. Aivan käsittämätön. Oliko Fernandolta jopa tahallinen pelimuvi? Kattokaa nyt. Ja sitten jarruta edes tässä, vaan ajaa vielä täysiä tohon kylkeen. Fernando hermostu. Noin ja siitä niin auto ympäri. Voi vittu. No mitäs nyt sitten? Neutraalilla ollaan. Pitäis päästä eteenpäin. Antonelli ohi. 9. Siis... Aivan käsittämätön Fernando. Voitte kommenteissa kertoa, että totta kai mä tein ajovirheisiä eka. Meni liian level. Totta kai. Se nyt on selkeä. Mut kyllä nyt Fernando Alonso, niin... Siis aivan käsittämätön pusku siihen. Eihän mä voi tehdä tos mitään. Mihin mä tos loppujen lopuksi, kun mä otan ton leveän linjan tuolta, tai otan, vahingossa meni leveäksi, ja sieltä tuun takaisin, en mä voi sit hävitä mihinkään. Fernando puskee sinne, sen pitäisi olla siinä, ottaa tiukempi linja, jarruu vähän ja mennä sen sisäpuolelle. Mut ei. 2.9 seconds. Tuliko autoon muuten damagea? Ei tullut. Sijalle 9. Onneksi mä nyt taistellut mistään kärkisijoista. Muuten kyllä vähän harmittais tällä hetkellä, mutta... Olihan toi nyt aivan käsittämätön Fernandolta. Aivan niinku käsittämätön. Siellä on se Fernando taas sekunnin päässä. Kuule Fernando! Mä muistan mitä äsken tapahtui. Mä muistan mitä tapahtui. Luuleeko että mä unohdin? Kierroksessa. Mä en unohda näin nopeasti. Kyllä Fernandolla on pahin terä mennyt noista renkaista. Se ei kyllä tällä hetkellä pääse yhtä lähelle ja suoraan silloin enemmän kyytiä kuin mulla, mutta... Kuitenkaan Fernandokin oli toiseen tässä kisassa. Lähti 3. ruudusta ja näin se vaan kusee oman kisansa. Mä voisin kyllä opetella ajaa. Mitä mä taas duunaan? Mitä se Fernando nyt? Joo, ei siellä ulkona ole tilaa. Ei oo tilaa, kyllä sä tiedät. Ja sä et uskalla hyökkää tuolle sisälle. Mä tunnen sut. I know you, Fernando. Se on mutta semmonen juttu, että joko mä oon 9. tämän kisan maaliin, tai sitten me kumpikaan ei Fernandon kanssa tullut maaliin. Näin tää tulee päättyä, okei?
Max Verstappen hattu päähän. Mutta 1,5 kierrosta jäljellä. Kerran vielä joudutaan tuohon pääsuoralle menee. Se nyt on ainoa semmonen realistinen ohituspaikka. Vaikka Fernando yrittikin tossa aiemmin jotain vähän muihin mutkiin. Pelleen. No ja viimeisen kerran. 90 Fernando. Ei sillä riitä mitenkään. Aivan liian kaukana. Joo, kyllä me ellei taas nyt aivan täys housuun paskaminen tuu, niin 9 siellä tullaan maaliin. Kyllä niinku, tää piti olla semmonen kisa, missä me saadaan Verstappenia kiinni ja tää nyt oli huonoin mahdollinen, että me ollaan 9. Ja Max Verstappen voittaa, siis totta kai se voittaa. Hamiltonkin oli mitä 5 vai 6 tai tulee olemaan, niin ei niinku... Kyllä se MM-sarjan voitto, se karkaa tällä hetkellä. Jotain pitää tehdä Max Verstappenille. Pitääkö ottaa kovemmat keinot käyttöön? Ykkösmutkaa, Valtteri Bottakset Unkarissa 21. Keilapallo siihen ja Max Verstappen ulos. Tätäkö me tarvitaan? Menee muuten vähän leveäksi. Onks sisältävää? Ei se pääse. Okay, the gap to the car ahead is 5 seconds. Let's see if we can bring it down. Ei mitään hätä. Mä tainnut muuten koko aika mennä tän mutka vähän liian leveältä. Musta tuntuu, että me pitäisi ottaa vähän niinku sisämpi linja tähän. Niinku ylipäätään. Alright, viimeinen mutka ja siinä on Espanjan GP. Aika mitään sanomaton. Ei kyllä ihan hirveästi tapahtunut. Fernandonkaan oli jotain häslimistä, mutta ei vaan niinku... Ei lähtenyt. Sija 9. Heikko kisa. Sanoisin jopa, että tietenkin Australia oli nyt uran huonoin kisa. Siinä oltiin seinässä. Tuli keskeytys, mutta... Tää kisa niinku vauhillisesti mä sanoisin, että oli mun huono. Alkuun näytti, että voitais pystyä taistelemaan, mutta... Ei me sit loppujen lopuksi pystytty. 6. tilan mä olisin ehkä voinut pitää siinä ilman Fernando-sakoilua. Ja Verstappen, 5 kisaa tässä sarjassa, 4 voittoa. 4 voittoa. Miltä tää näyttää tää? Piastri 2, Tsunodakin oli 3. Vitsi mikä kyyti bullilla. Lewis Hamilton siellä 5, Norris 4. Joo, oli mitään sanomaton viikonloppuun. Mitenköhän Mersu on muuten näin hidas tässä karjärissa? Ei oo kauhean monia hyviä tilastoja tai tuloksia tullut. Max Verstappenille 100 pistettä. Hamilton on 48 pisteen päässä, mä oon 53. Mutta tätä sarjaa on puolet jäljellä, eli 5 kisaa. Mutta meidän pitäisi 5 kisassa saada 50 pistettä kiinni. Mitäs ratoja siellä oli tulla? Seuraavaksi oli Kanada. Ja Kanada on aina ollut yksi mun parhaista radoista. Siis mä oon aina yleensä nimennyt sen mun parhaaksi radaksi, kun joku on kysynyt. Eli mulla on nyt isot odotukset Kanadaa. Siellä ei ole tommosia ärsyttäviä, niin sanotusti pitkiä mutkia, missä pitää vauhtia tosi paljon. Musta tuntuu, että mä oon tosi huono tommosilla radoilla, missä on paljon noita. Mutta radat, missä on paljon suoria, nopeita mutkia, ja sitten on niitä semmosia hitaita, semmosia lyhyitä hitaita mutkia, niin ne on niinku yleensä ne, missä mä oon parhaimmillaan. Pitää nyt toivoa, että se matchaa. Mutta joo, tämmönen tilanne, missä me ollaan tuolla Tallian M-sarjassa 36 pistettä kärjestä. Mä luulen, että toi tallimestaruus on niinku ehkä realistisempi. Mut kyllä mä nyt Verstappenia pitää ruveta kyynärpäät nostaa esiin. Intensity increased heated. Mitä? Kato Hamilton! Beating rival. Oho! Ajaks mä paremmin kuin Hamilton? Hamilton pyörittelee päätään. Mitä tää voi olla mahdollista? Junnu on voittanut kisa. Ei kun mitä? Nyt. Mikä helvetti tää on? Tiedätkö kun... Mä en tiedä ymmärräksä peliä, että mä haluun niinku, että Hamilton voittaa. Niin tää homma niinku, vähän niinku menee. Mä en ymmärrä tätä rating-rivaria Jack Doohanin kanssa. Mä en halua todellakaan olla samoissa keskusteluissa Doohanin kanssa. Katsotaan vähän ratoja, mitä täällä on jäljellä. Täällä on Kanada, siis niin kuin mä sanoin, varmaan mun paras rata. Sitten on Britannia. Mun mielestä formuloiden hienoin rata. Mä oon kanssa aina tykännyt ajaa siellä. Unkari. Mä oon Unkarissa itse asiassa ennen voittanut näissä karjäreissä näitä kisoja. Se on rata, mitä mä oon aina tykännyt ajaa. Vaikka se on aika saman tyyppinen kuin toi Espanja, mutta silti mä oon jotenkin se on mun lähtenyt paremmin. Italia on kanssa semmonen Kanada-mainen. Paljon suoria, semmosia lyhyitä, hitaita mutkia. Musta tuntuu, että Italiassa ja Kanadassa, varsinkin meidän auton vahvuuksilla, Italia tietenkin kotikisa vielä Monzassa, niissä me tullaan olla vahvoilla. Britannia, Unkari, tässä on kyllä hyviä ratoja nyt meillä. Mä luulen, että me herätetään tää MM-sarja nyt jollain tavalla eloon tässä loppukaudesta. Toi Brasilia viimeinen voi olla vähän vaikea. Muistaakseni siellä mulla ei ole mitään parasta historiaa näissä yleensä ollut, mutta... Alright, mä jätän jakson tähän.